Laura Voutilaisen uusi albumi on nimeltään Palaa, ja levykannessa artisti poseeraa mahtavan rakennuksen kaarikaton alla. Laura, onko levykansi todellakin kuvattu siellä, missä epäilen, eli Milanossa? Kyllä näin on. Ihan siinä Duomo aukiolla niin kuin näkyy. Oikein niin kuin sanotaan turistien ykköskohteita sillä paikkakunnalla. Kyllä. Tässä on kuvaajana Gugge Wasenius. Teittekö vartavasten kuvausreissun vai tuliko nämä ikään kuin oheistuotteena? No se oli semmoinen yhdistetty matka, että Kolehmaisen Maki, joka on tämä mun vastaava tuottaja tälläkin levyllä, niin halusi sitten säveltää erään tämän italialaisen säveltäjän Sergio Vincikö se nyt oli, niin hänen kanssaan. Ja yhdistettiin se ja sitten tämä kuvausreissu. Ja kyllä siinä sitten 3 päivää tosiaan kaikki teki ihan hirveästi töitä, että ei oikeastaan päässyt katselemaan sitten näitä nähtävyyksiä lainkaan muuta kuin siinä ohessa kuvauksen rinnalla. Onko aikomus jossakin vaiheessa lähteä käymään noissa maisemissa uudestaan? No kyllä joo, että onhan ne niin upeita paikkoja, että joku kerta sitten, mutta maailmassa on niin paljon paikkoja, onneksi se tällä lailla sai. Ja nyt se on sentään tallennettu näihin kuviin, se tunnelma, että se saatiin kyllä tuohon niin kuin levyyn noin kaikkiaan sillain mukaan tämä fiilis. No miten sä kuvailisit levyn linja, kun tämä ei ole kuitenkaan ainakaan mitään perusmeininkiä? No se on niin vaikea jotenkin kuvailla sitä niin kuin näin itse artistina ja muusikkona, että jotenkin haluaisi tehdä vaan musiikkia, mikä koskettaa ja kiinnostaa ihmisiä ja sitten että mikä antaa itselle semmoista niin kuin tekemisen riemua. Mutta jos pakko on nimetä, niin ehkä mä sanon sitä sitten vaikka moderniksi iskelmäksi. Tässä on käytetty myös kansainvälisiä lauluntekijöitä, kuten edelliselläkin levyillä. Niin miten heidän kappaleensa eroavat suomalaisten tekijöiden lauluista? No ainakin niihin tulee siis ihan erilainen tunnelma, koska tietenkin kun perimä on niin erilainen. Että niihin tulee sellaista erilaista väriä. Ja se lähtökohta, miten biisejä ruvetaan tekemään, niin se on erilainen. Että jos vaikka joku keskieurooppalainen alkaa tekemään biisiä, niin se saattaa ruveta soittaa duuria, mutta sitten taas suomalainen niin mieluiten aloittaa hitaasti ja mollista. Ehkä se ihan lähtökohtaisesti toi, että täällä on pimeätä ja tulee sellainen melankolinen olo näin syysaikaan. Mutta toisaalta kesällä taas on liian valosa ja liian pitkää. Niin. Sovituksessa ja äänityksessä on myös vahva ote ja se soundivaamme niin kuin poikkeaa siitä, mitä yleensä suomalaisilta lauluilta on totuttu kuulemaan. No se on meille molemmille, siis Makille, mulle ja Juhallekin mun miehelle, joka tässä nyt tausta huseeraa kaikilla tapaa, niin ne on aina ollut meille hirveän tärkeitä asioita. Näet, miten se soundimaailma auttaa siinä tukemaan sitä tunnelmaa ja sitä viestiä, mitä halutaan siitä kappaleesta tuoda ulos, että sitä viilataan ihan viimeiseen asti. Että jos aika ei loppuisi kesken, niin sitä varmaan viilattaisiin siis vuoden päivät. Ihan niitä pelkästään, niitä soundeja, mikäli Makilta kysytään. No mistä aineksi tämän levyn tekstien maailma rakentuu? Eli millainen laulaja minä piirtyy ihmisten mieliin näistä jutuista? Oli ne sitten sun omia tekstejä tai sitten aikakoneen Veera on tehnyt paljon tekstejä? No ainakin siis tämmöinen naisen näkökulma ihan selkeästi, että nythän me ollaan vaan kahdestaan tehty näitä. Kaksi naista ollaan siellä touhuttu näiden tekstien kanssa, niin siihen tulee ehkä tämmöinen niin kuin romantikko, jollain tapaa jopa mystikkonainen, että siellä on aika paljon käytetty tällaista symboliikkaa ja esimerkiksi unien kieltä tai kaipuusta erilaisia sävyjä ja sitten muistoja. Ja se on tämmöinen niin kuin hyvin romanttinen paketti, tämä niin kuin naisromanttinen enemmänkin. Et ei niin paljon semmoista konkretiaa niin kuin vaikka kananmunan paistosta aamuisin yhdessä, vaan että enemmän liikutaan näissä unelmamaisemissa. Tämä levy ilmestyy syyskauden alussa, mutta mukana on myös pari ilmiselvää kesähittiä. Oliko tämä alun perin aikomus julkaista keväällä? Joo, oli, kyllä. Se on totta, että siellä on näitä kesämuistoja sitten niin kuin siitä hyvästä. No täällä levylipukkeessa on merkattu sun nimi myös Sähläys ja säätö. Mitäs tämä tarkoittaa? No se on sitä semmoista joskus jopa ärsyttävää tapaa puuttua joka asiaan, mutta kun haluaa olla varma, että onhan kaikki nyt hyvin ja meneekö asiat eteenpäin toivotulla tavalla, että itsehän mä oon ton ryhmän tohon kasannut ja sen takia mä niin kuin sörkin joka paikkaan.
Ja sitten se on Makin toiveesta. Maki on itsekin samanlainen sähläjä ja säätäjä, niin se syyttelee mua ihan siitä, miten se itsekin toimii. Että me ollaan sellainen sähläjä kaksikko.